video. Madentras video. Miten sitten taas aloittaisi video? Pum pum pum, terve taas vaan kaikille! Video vihdoin. Oikeesti mä oon ollut nyt 13 tai 14 päivää kipeä, en nyt tiedä. Nyt mä pystyn taas elämään täysillä ja tekemään kaikkea kivaa. Paitsi että en pääse vielä viikkoon jalkapallotreeneihin tai peliin, mutta silti pystyn elämään täysillä. Ja mä aloin, kun mä oon ollut kipeänä nyt, mä aloin miettimään niinku, että mitä mä teen, kun mä oon kipeä? Kun mut kysyttiin sitä. Ja mä ajattelin, että en mä tee mitään, että kipeänä yleensä vaan maata ja tälleen. Okei, se riippuu taudista, jos sulla ei Ebola tai joku, niin et sä varmaan hypi sateenkaarien päällä tai mitään. Mutta Ebola oli kyllä aika huono esimerkki. Tässä oli tää video. Tai siis ei tässä ollut, vaan täällä on nyt seuraavaksi. Mennäänpäs katsomaan ja totesi tykkäätte. Mä yritän nyt saada videoita enemmän YouTubeen, kun olen taas terve. Hyviä ideoita on. Yeah. Yleensä aamuisin mä oon heti puhelimella tosi kauan ja puhun Snapchattiin todellakin, koska ei oo mitään muutakaan tekemistä. Sitten mä yritän ottaa muihin ihmisiin yhteyttä, kun ne on koulussa. Ja sitten, kun mä luulen, että mä saan ilmoituksen. Mä huomaankin, että se on vain Instagram-tykkäys. Kiva, kun kukaan ei voi laittaa viestiä. Mut mä näytän sulle, miten sä voit laittaa tommosen salama-ilmoituksen päälle. Eli menet asetuksiin, yleiset, käyttöapu. Sit menet alaspäin, niin sit se löytyy sieltä LED-väläytysviesteille. Ja aina kun sä saat jonkun viestin, tykkäyksen tai jonkun ilmoituksen, niin sä saat tommonen toi salama. Lähtää tolleen. Ja sitten kun mä oon ollut tarpeeksi kauan puhelimella, mä siirryn tietokoneelle. Mut en mä jaksa tossa tuolissa istua, joten mä käännän ton tietokoneen kohti mun sänkyä, otan hiiren ja näppäimistön sänkyyn ja oon siinä koneella taas tosi kauan katon YouTube-videoita, pelaa jotain ilmaisia nettipelejä, yms. Ja sitten kun mä oon ollut tarpeeksi kauan koneella, niin, mitä mä väkeen? Mutta nousen, laitan koneen takas paikalleen. Ja meen ottaa lääkkeet. Mä oon aika parantunut, mutta mä sain antibioottikuurin. Tuommoinen joku antibiootti, ihan sama. Meidän aamulla. Sitten tuommoinen nenäruisku on ollut, kun on nenätukossa yleensä mulla. Ja räkää vaan tulee, pitää niistä koko ajan, niin toi auttaa sit siihen, että se räkä ei ole hirveän paksu ja verran, lähtee sieltä. Ja sit mun on pakko käydä Taran kanssa ulkona. Mä toivon, ettei kukaan näe mua. Joten mä laitan hirveästi vaatteita päälle. Syksy tulee. Sitten takas sisälle, mulla on jäätävä nälkä, menen kattoo jääkaappiin, siellä ei oo yhtään mitään. Joten mä tilaan pizzaa. Pizzaan on tunti, että se tulee. Okei, se tuli vähän aikaisemmin kuin tunti, mutta sillä ajalla mä päätin mennä suihkuun, koska mä en ole käynyt vähän aikaa. Suihku raikas. Sitten pizza tuli. Nam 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 nam. Ja sitten kun lääkkeet alkaa vaikuttaa, niin mä teen vähän kaikkea. Tick, tick,
tosi kiinnostavia juttuja, kun mä oon kipeänä. Ja mä oon tosi kiinnostunut. Ja enkä myöskään yhtään auta. Terveisiä täältä avaruudesta, olen UFO. Omakai mun ääni. Mutta hei. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Nähdään ensi videossa ja... Ja jos ette seuraa mua Snapchatissa, Instagramissa, Twitterissä, niin mitä ne sitten teette? Mutta joo, käykää katsomassa nämä sosiaaliset mediat, niin alhaalta löytyy aina linkki myös Facebookiin. Moi moi!